Jalonen, Heikkilä, Santeri, Maijala sekä Lehtola. Ja me liikkeellä ollaan tasainen lähtö. Keskeltä sieltä lähtee Heikkilän Sami. Ja menee Jalonen Käsittalamille. Lähtee tuonne kolmas paikalle ja nyt etsii aukkoja vähän niin kuin Van Döppel aikoinaan. Ja menee Miinaan, tipahtaa vitos paikalle. Ja nyt hakee sitten Lehtola ja Maijala kolmas paikkaa. Ei anna periksi kumpikaan. Ja päivän ensimmäinen kaasu, kun siinä olisi voinut vähän vielä Lehtola puhaltaa, niin olisi mennyt Maijala takaisin jaloille. Se oli niin likeellä, että olisi mennyt takaisin renkaille. No niin, pari kierrosta on vielä matkaa Ruutulipulle ja kärkki paikallaan. Siellä on Sami Heikkilä ja kilpailijalle numero 26, mustan lipun syynä painaminen. Ja kun saat finaalissa mustan lipun, niin olet aina lähtösi viimeinen, eli Maijala on tänä päivänä kuudes. Ja viides on sitten tänä päivänä Tuomas Lehtola, kärkipaikalla Heikkilä, kakkospaikalla Jalonen ja kolmospaikalla on Tissala Ville. Ja kyllä tuohon hopeakultataisteluun, siinä pitää kupongeissa ottaa Tissalakin vielä mukaan. Meillä on yksi kierros matkaa Ruutulipulle. Täytyy kyllä Maijala Juusolle antaa. Pia 600, niin ei se luonteesta kiinni jää. Ja kilpailijalle numero 19, mustan lipun syynä, ohitus keltaisen lipun vaikutusalueella. Eli Sami Heikkilä tänään viides ja Tuomas Lehtola nousee jo neljänneksi tässä, vaikka ensimmäisenä keskeytti, eli Lehtola tässä vaiheessa nelospaikalla. Ja kärkipaikka se on vaihtunut. Jalonen kärjessä, kakkospaikalla Tissala ja Santeri kolmantena. Missäs meillä on Kukkalea Fiat? Se on jäänyt tuonne alakaarteelle. Eli Kukkalea on sitten tänä päivänä pykälää ylempänä. Päivän kakkonen on Tampere, päivän kolmas on Ville Tissala. Andi-auto oli eka. Eli Lehtola on...